Noniin, nyt me mennään Niin. Sammakon kanssa backroomsiin. Joo, et. Joo, käydetään itse, no niin, nyt mä putoan tänne back. Ahaa, noniin. What? Oh my god. The backrooms. Hei, Moi, kuuletko mut? pöö. Moi. Joo, kuuluu. Oh my. No niin, mihin suuntaan mennään? Mennäänkö pimeäseen paikkaan, vielä pimeäseen paikkaan, pimeimpään paikkaan vai valoiseen paikkaan? Valoiseen paikkaan. Joo. Mulla ei ole mitenkään hyvä tunne tästä. Hei, tässä on nuoli. Oh my god. Should we Tää nuoli osoittaa tänne pimeäseen paikkaan. Pitäisikö meidän mennä pimeäseen paikkaan? Totta kai, jos sinne osoittaa nuoli. Hei, toinen nuoli osoittaa tänne. Joo. Paljon. Mihin suuntaan se varmaan tarkoitti? Ai, älä sorry. nyt oikeesti. Tonne vai tonne vai? Eteenpäin. Sitten täällä on myös semmoinen joku mimikki, joka niinku mimikkaa sinua. Se tietää niinku... Tai se ottaa sus kiinni, niin sit se niinku koko ajan tallentaa tätä, mitä me puhutaan. Se käyttää niitä. Katso, tuolla näkyy valoja. Joo, mä... Jätkä tänne vaan matkaa. Tänne. Tule tänne. Joo. Liikutko sä ees? Sä et liiku yhtään mihinkään. Au. Toki. Pirkele. Saatana. Tota oikeesti lakaa. Onpas paskamodi. Noniin, timed out. En vaan uusiksi. Noniin, haloo. Apua, täällä on joku tämmönen kuulutus menossa. Joku haluaa mennä jonnekin front officeen. Joo, mua ei kiinnosta. Mennään vaikka tänne. Me ollaan tosi rohkeita, totta kai me mennään sinne, missä on valo. Mut se olisi kyllä ollut ihan hyvä. Hei, nuolisuttaa tänne, me mennään tänne. Se olisi kyllä ollut ihan hyvä, että jos et sais käyttää sitä perkeleen mimikistä. Mikä mimikki? Ei täällä mitään mimikkejä oo. No sä puhuit siitä. Joo, sitä ei ikin tietä, onko tämä minä vai joku toinen. Okei. Niin tossa on mimikki, osaa puhua suomea. Tää silleen, että mimikkitesti on silleen, että pitää sanoa peruna. Eikö peruna, päärynä, sose? Okei. Sano, että... Can I get to the front office, please? To the Et saa... Minäkään et officeen. Jatketaan matkaa. Ei, odota. Että crossroads don't turn left, me mennään tänne. Tuomas. Noniin. Mennään tästä. Mulla ei ole mitenkään hyvä. Miksi mä en näe mun jalat? Eikö sä näetkö sä vai etkö näe? Apua, tää en oo mä. Ei niin. Tää on oikeesti mimikki.
Tuo oikeesti Mimikki, mä en pysty tekemään mitään. Auta. Mulla on takahuoneessa. Miksi mä enää mun jalat? Siis näet vai et näe? Tuomas, sä oot dead. Sä oot dead. Kuuleeko sä mut? Tunnet tästä. Tälle ei voi Tälle ei voi Apua. We can get Safana for the... See Safana for the... They got it. Totta kai se myös ottaa nuoli. Sammakon kanssa back. At the crossroads, don't turn left. Should we follow the nuoli? Valosää paikkaa. Bro, tää on niin suspisus. Krumsi. Bloody. Mä mietin, että sä oot vähän sus.